Hei kaikille ja tervetuloa uuden tutoriaalin pariin. Tällä kertaa mä teen tällaisen videon tukikankaan käyttämisestä. Tätä on tosi paljon kysytty, että miten se tukikangas oikein kiinnitetään siihen hevoseen ja millä kankaalle sitä kannattaa käyttää ja ylipäätään, että miten sitä käytetään. Aloitetaan eka siitä, mitä tähän ensimmäiseen vaiheeseen tarvitaan. Niin tähän tarvitaan itse se tukikangas. Mä käytän tällaista suht ohutta puuvillaista tukikangasta, jota saa esimerkiksi Eurokankaasta ja nimenomaan tätä valkoista väriltään, koska se käy useampaan kankaaseen. Jos käyttää sitä tummanharmaata tai mustaa, niin sitä voi käyttää vain mustalle, hyvin tummanruskealle tai sitten hyvin tummanharmaalle, koska se helposti sitten näkyy sieltä tavallaan kankaan läpi. Eli tosiaan tarvitaan tukikangas ja sitten tarvitaan ne hevosen palat, jolle se tukikangas tehdään. Jotkuthan tekee niin, että ne kiinnittää ton tukikankaan suoraan siihen kankaalle, eli koko kangaspalalle, mutta mä tykkään säästää kangasta, niin mä aina leikkaan nämä hevosen palat ensin ennen kuin tukikankaat ja sitten tavallaan joka ikiseen hevoseen erikseen ne tukikankaat. Ja tällä kertaa mulla on tässä tällainen pikkuponikokoinen keppari tulossa, eli tehdään tosiaan pikkuponille. Siinä on tosiaan sen palat ja sitten tarvitaan myös se kaava, jolla toi heppa on tehty, jolla sitten piirretään myös noi tukikankaat. Sitten perusjuttuja, sakset, joku kynä, kuten tussi ja viivoitin tai muu mitta. Toiseen vaiheeseen tarvitaan sitten silitysrauta, leivinpaperia ja joku alusta, minkä päällä silitetään. Lähdetään nyt vaikka vähän siitä, että minkälaiselle kankaalle tätä tukikangasta nyt on hyvä käyttää. Tosiaan ihan ohje, jonka mä olen alan ammattilaisilta saanut eri kangaskaupoista, on kysynyt, jotka siis tukikangasta myy, niin sitä siis kuuluu käyttää ohuelle, venyvälle, joustavalle kankaalle. Ja esimerkiksi paksuille joustamattomille kankaille sitä ei suositella. Elikkä mitä nyt sitten on ohuet, joustavat venyvät kankaat, esimerkiksi velboa. Ja mulla on tässä nyt tosiaan tällainen peikenvärinen velboa, mitä mä käytän tähän tilariin. Tää on siis tällaista lyhytnukkaista, eli tässä on joku noin 2 millinen karva. Niin tosiaan tästä näette, tää on tästä tosi ohutta, joustaa, venyy hyvin paljon, kuten näette. Ja velboa on oikeastaan sellaista, että tää melkein vaatii sen tukikankaan. Eli velboa hevosta ei kannata tehdä ilman tukikangasta, koska sitten jos te teette sen ilman tukikangasta ja lähdette täyttämään, niin se hevonenhan sitten venyy, jotta etenkin täältä nämä päämuodot saattaa sitten venyä ja vääristyä ja muutenkin siitä hevosesta tulee sellainen huononmallinen sitten. Elikkä velboalla tosiaan kannattaa käyttää tukikangasta. Sitten toinen, mikä saattaa tarvita näistä yleisistä kepparikankaista, niin on fliise. Mä en itse käytä fliisellä tukikangasta, koska mulla on sen verran paksua toi fliise, että se ei juurikaan veny. Ja sitten taas millä kankaalla tukikangasta ei suositella käytettäväksi, eli ei kannata käyttää, niin on karvakangas. Toki siis karvakankaitakin on erilaisia. Jos se on sellaista venyvää, joustavaa, niin sitten tietenkin, mutta esimerkiksi tää pryysipohjainen karvakangas, mitä mä käytän, tässä on tosiaan nyt yhden hevosen sivupala leikattuna, niin tää ei veny. Te näette, että se ei juurikaan veny mihinkään suuntaan. Jotta tää on siis jo valmiiksi tykkyä, niin tällainen kangas, jossa siihen laitat tukikankaan, mitä mä oon kuullut ja mitä mä itse olen kokeillut, niin siis se saattaa vetää sen hevosen vinoon. Jotta mulla tuli muutamasta karvahaipasta vinot sen takia, että mä käytin tukikangasta. Ja siis yleensä ikinä mun hevoset ei ole vinoja. Joten mä aloin ihmettellä, että miksi mulla on nyt ollut 2 karvaheppaa, joista on yhtäkkiä tullut vinoja. Ja varsinkin jo, että se pää tavallaan on vinossa sitten tuohon kaulaan verrattuna. Niin oikeastaan vastaus oli se, että siis mä käytin tukikangasta niissä hevosissa. Ja sitten kun vähän kyselin noita kangasmyyjiltä, niin se voi olla, että siis jos sä käytät sitä tukikangasta sellaiseen venymättömään, joustamattomaan kankaaseen, joka siis on itsessään jo tosi tukeva, niin sit se tavallaan tukevoittaa sitä niin sanotusti liikaa, jotta se sitten vetää sen vinoon jostain kohtaa. Jotta itse en tosiaan sen takia käytä karvahevoseen tukikangasta, koska siinä on riski, että siitä tulee sitten vino. Ja tosiaan tämä karvakangas siis, kuten te näette, niin tää ei siis veny jousta mihinkään suuntaan. Ja mä siis tässä nyt aikuisen ihmisen voimilla vedän. Jotta siis ehkä ihan pientä joustoa tosta, jos kaikilla voimilla vetää, niin pystyy näkemään, mutta se ei mitenkään vaikuta siihen
jotta sä et niin kun näin lujaa vedä sitä hevosta niin kun täyttäessä, jotta sen muodot vääristyisi tai jotain. Niin tosiaan en suosittele karvakankaalle tukikangasta, jos se on tuollaista samantyyppistä mitä mulla on. Jos se on jotain sellaista, joka venyy ja joustaa, kuten tämä Velpoa tässä, niin ehdottomasti kannattaa käyttää. Mutta siis nimenomaan tarkoitettu ohuille, joustaville, venyville kankaille, ei paksuille kankaille ja sellaisille, jotka ei veny. Ja katsotaan sitten vähän paremmin tätä tukikangasta, mitä mä käytän. Eli mä käytän tosiaan valkoista, tällaista melko ohutta. Ja mä en tiedä, miten hyvin te näette, mutta pystytte varmaan niin kuin näkemään, että tästä näkee tälleen vähän läpi. Tää ei ole sitä niin kuin ihan joustavinta harsomaista, että kuitenkin pysyy hyvin kasassa, että se ei lähde reunoista purkautumaan. Eurokankaalla ainakin on vielä tästä ohuempaa, mutta se on mun mielestä sellaista niin kuin harsokangasta tai harsomaista. Tää on siis ihan puuvilla. Kovikekangas nimellä taitaa olla, ainakin Eurokankaassa, niin tällaista käytetään. Ja näitä on sitten paksumpiakin versioita, niin se tästä paksumpi on jo liian paksu, ainakin keppareille näille kankaille mitä mä käytän. Jot niin kuin tää tällainen ohut on paras, ja tää sitten pysyy parhaiten kankaassa kiinni. Ja mikä nyt sitten niin kuin on tukikangas, niin se on siis sellainen kovikekangas, joka tavallaan tukee sitä kankaan rakennetta. Että justiin vaikka keppihevosella sitten, kun sä lähdet täyttämään, sulla on venyvä kangas, niin jotta esimerkiksi nämä päämuodot ei täältä sitten niin kuin veny sellaisiksi vääränmallisiksi, vaan että pysyy tällaisina, mitä ne nyt niin kuin on tässä kaavassa ja leikatussa hevosessa. Eli että nämä niin kuin päämuodot pysyy tällaisina pyöreinä esimerkiksi, niin tämä niin kuin antaa tukevuutta siihen. Ja tukikankaassahan on siis liimapinta tässä toisella puolella. Se ei varmaan kameraan näy, mutta tälleen paljalla silmällä kun katsoo, niin se vähän niin kuin kimaltaa tässä ja tää tuntuu erilaiselta tää liimapinta. Se tuntuu siltä, että siinä on niin kuin tällainen, liimapinta, kun taas tää puoli on tällainen sileä puuvillainen. Ja tukikankaan periaate siis on se, että siinä on tämä liimapinta ja liimapinta sitten laitetaan tämän kankaan nurjaa puolta vasten. Sitten se silitetään silitysraudalla tohon niin, että tämä liimapinta siis sulaa tuohon kankaaseen kiinni, jolloin se pysyy kiinni. Mutta siitä sitten myöhemmin lisää, kun me lähdetään kiinnittämään. Lähdetään nyt katsomaan, miten mä käytän tätä tukikangasta. Eli kuten mä sanoin, mulla on täällä pikkuponi työn alla ja mulla on siihen tässä kaava. Ja sitten mulla on tietysti täällä keskikappaleita ja korvapalat. Näihin kaikkiin nyt tarvitaan myös osat tukikankaasta. Niin lähdetään täältä piirtämään. Mä yleensä aloitan tosta keskikappaleesta, eli siitä suorasta pitkästä palasta, joka tulee hevosen palojen väliin. Niin mä avaan täältä tän tukikankaan ja silleen, jotta niin kun tää pisin sivu jatkuu niin kun tähän suuntaan, että mä saan mahdollisimman pitkän palan leikattua. Ja sitten sen mukaan mitataan tämän keskipalan leveys, että miten leveä tämä keskikappale täällä on. Ja tähän hevoseen, tää on tosiaan pikkuponi, tää on pienempi, niin mä käytän 4 senttiä leveää keskipalaa. Joten mä mittaan tästä mitalla reunasta pikkusen reilu 4 senttiä. Laitan tänne vähän merkkejä, jotta mä osaan sitten leikata tän suoraan. Eli lähdetään siitä. Ja mulla taitaa olla tässä nyt 1x90 senttiä tämän tukikankaan koko, mikä mulla tässä on. Niin tässä tulee siis nyt metrin pituinen ja sen pitäisi hyvin riittää mulla tohon pikkuponiin. Mutta jos teillä on pidempi keskipala, teette isompaa heppaa, niin sitten voitte tarvita useamman näitä keskipaloja. Mutta sitten tosiaan vaan leikkaatte tästä reunasta toisen samanlevyisen palan. Sitten kun mä oon laittanut näitä merkkejä tänne muutamat, niin mä leikkaan saksilla. Ja mä en näitä tukikankaita tässä vaiheessa leikkaa ihan hirmutarkasti, jotta mä leikkaan vähän sinne päin. Ja jätän vielä niinku pikkusen varaa, eli leikkaan joku 4,5 senttiä. Koska jos käy niin, että mä leikkaan jostain kohtaa vaikka vähän vinoon, niin sit ei käy niin, että johonkin kohtaan ei tulekaan tukikangasta. Koska on hyvin tärkeää, että se tukikangas on koko sen hevosen alueelta sitten. Jos sinne jää jotain sellaisia kohtia, jossa ei ole tukikangasta, niin sit siitä helposti tulee sellainen kuhmu hevoseen, että se alkaa pullottamaan sitten täytön jälkeen sieltä. Mutta tämä keskipalan leikkaaminen on hyvin yksinkertaista. Leikataan siis suora mahdollisimman pitkä kappale. Se on siinä valmis. Ja sitten leikataan tämän hevosen palat.
jos haluaa hyvin tarkasti tämän tehdä, niin asetellaan se tänne mahdollisimman reunaan. Ja sitten leikattaisiin niin, että siitä jää niin kuin vähän yli. Jotta se on mieluummin tämä tukikankaan kohta on liian iso kuin että liian pieni verrattuna tuohon sivupalaan. Mutta mä oikasen tässä kohtaa vähän. Ja tätä mä en ikinä tee hevosenpaloja leikatessa, mutta tässä tukikankaalla, koska mä noita jämmäpaloja sitten käytän korviin, niin mä teen tänne. Katsotaan tosta suunnilleen kuinka leveä tämä ponin kaava on. Sitten mä taitan tän tukikankaan kaksinkerroin. Eli näin. Se on nyt tosiaan kaksinkerroin taitettuna. Eli tämä kaava mahtuu nyt tähän. Ja sitten se voisi tässä kohtaa piirtää ja sitten leikata. Mutta mä oikasen vielä vähän säästääkseni työaikaa. Niin mä leikkaan suoraan tän tästä ihan tämän kaavan mukaisesti ja molemmat tukikangaskerrokset kerrallaan. Jätetään tänne vähän ylimääräistä reunoihin. Ja muutenkin leikkaan tän silleen vähän sinne päin. Elikkä näin. Siinä meillä on suurin piirtein hevosen sivupala. Ja 2 kappaletta. Ja tosiaan tuolla kaksinkerroin taittamalla saadaan niin, että on molempien sivujen sivupalat. Eli tässä on liimapinta ja tässä on liimapinta. Molempien sivujen palat tässä. Sitten näitä korvia varten. Mä en yleensä leikkaa erikseen tukikangasta, vaan mulla on täällä näitä erinäisiä jämäpaloja. Eli tämä mikä nyt jäi tosta leikkaamisesta ja sitten on tällainen täällä. Näitä aina tosiaan jää tuosta tukikankaan leikkaamisesta. Mä en näitä heitä roskiin, vaan mä säästän nää. Ja näistä sitten kivasti saa näihin korviin tukikankaat. Mutta nekin toki voi leikata ton korvakaavan mukaan ihan oikean mallisiksi. Elikkä siinä on nyt tosiaan sivupalojen tukikankaat, 2 kappaletta molemmille sivupaloille. Ja sitten keskipalan tukikangas, suora suikale ja sitten näitä jämäpaloja korvia varten. Seuraavaksi lähdetään vaan kiinnittämään niitä. Mä haen tuolta mun silitysalustan ja silitysraudan sekä leivinpaperia ja kerrotaan sitten, että miten se kiinnitetään tuohon kankaaseen. No niin, siinä on mulla silitysalusta. Mulla on tällainen joku siis ihan huopa kangas, tää on aika paksu. Joku ehkä puoli senttiä. Joskus ostin tämän silmien tekemistä varten, mutta se olikin aivan liian paksua silmiin, niin se jäi mulle sitten pyörimään, mä en saanut sitä myytyä. Ja sitten se pääsi mulla silitysalusta käyttöön, mutta ihan voi käyttää siis tietysti silitysrautaa tai vaikka jotain vanhaa pyyhettä. Mutta ei kannata suoraan vaikka pöytää vasten tai sitten lattiaa vasten silittää ikinä, koska se ei välttämättä kestä sitä lämpöä, niin aina kannattaa olla siinä välissä joku. Mulla on tämä tällainen paksu huopakangas. Sitten tosiaan silitysrauta, mä laitoin sen lämpeämään ja leivinpaperia. Tällaista ihan perus ja nimenomaan leivinpaperia, että ei voipaperia, koska se voipaperi ei välttämättä kestä sitä kuumuutta. Tosiaan mä käytän tuota leivinpaperia niin kauan, kunnes se menee huonoksi tai repeää tai jotain, jotta mä en ota uutta joka kerta. Ja sitten silitysraudan lämpötila. En tiedä saanko sitä nyt kameraan näkyviin, mutta tosiaan yleensä nämä on tällaisilla niin kuin pisteillä. Minimi, maksimi, tuolla niin kuin 1 piste, 2 pistettä ja 3 pistettä. Niin mun tukikangas tarvii ton niin kuin 3 pisteen ja se on noin puolivälissä niin kuin 3 tehoa, eli tehokkainta. Ja mistä sen lämpötilan tietää, niin jos te ostatte kangaskaupasta tukikankaan, sen mukana pitäisi olla kankaan hoito-ohje, jossa on ohje, että miten se kiinnitetään. Tällä mun tukikankaalla siinä lukee jotain, että niin kun silitä käyttäen niin kun 3. pykälää, siinä on se merkki, ja sitten 12-15 sekuntia per kohta. Kerron siitä vähän lisää tässä nyt, mutta lähdetään asettelemaan näitä paloja tähän. Mä yleensä aloitan sivupaloista, mutta sillähän ei ole nyt mitään merkitystä, missä paloista aloitetaan. Laitetaan hevosen sivupalat, keskikappale tai korvanpala nyt. Tämä oikea eli karvapuoli jää tähän niin kuin alustaa vasten ja tämä on siis nurjapuoli, eli sen hevosen niin sanottu väärä puoli. Ja siihen sitten otetaan täältä tämä tukikangaspala ja kokeillaan, niin liimapinta on tällä puolella, eli liimapinta tätä kankaan nurjaa puolta vasten. Ja katsotaan, että se on hyvin tässä päällä, että se peittyy jokaisesta kohdasta, että sieltä ei jää niin kuin tämä varsinainen kangas vaikka ton verran näkyviin jostain kohdasta, vaan että se koko hevosen pala peittyy tällä tukikankaalla. Näin, ja laitetaan tää toinenkin pala, eli tukikankaan liimapinta hevosen kankaan nurjaa puolta vasten. Näin. Sitten varovasti tuolta laitetaan leivinpaperi päälle, että ne tukikankaat ei siellä liikahda. Ja miksi mä käytän leivinpaperia tässä välissä?
niin vaikka tuo lämpötila on oikea tuossa silitysraudassa, mitä tälle tukikankaalle suositellaan, niin tällä mä vältyn siltä, että no jos kävisi niin, että mä jostain syystä jätän sen raudan liian pitkäksi aikaa siihen tai se on liian kuumalla, niin että tämä ei sitten pala tämä tukikangas tai pahimmassa tapauksessa hevosen kangas. Ja isoin syy on se, että varsinkin kun mä käytän tätä ohutta tukikangasta, niin vaikka tää nyt on tällainen melko tiivis, niin siinä on silti mahdollisuus, ja mulla on joskus käynyt, että se niin kun liima tulee tämän tukikankaan läpi tuohon silitysrautaan, jolloin se palaa siihen kiinni. Niin sen takia kannattaa käyttää leivinpaperia siinä välissä, jotta se ei tosiaan sotke tätä silitysrautaa. Tästä te nyt näette, tää on varmaan 3-4 vuotta vanha silitysrauta, ja kuten näette, se on aika puhdas, jotta siinä ei ole niin kuin mitään palannutta liimaa tai muita tollasia sotkuja siinä raudassa. Koska se on tosi inhottava putsata se rauta, jos käykin niin, että sä vaikka poltat jotain tai että se liima tulee tuosta kankaasta läpi. Ja tää leivinpaperikerros tässä toimii myös yhdenlaisena lämmönsäätelijänä, että mä oon aina käyttänyt leivinpaperia tässä välissä ja mulla ei ole ikinä palannut hevosen sivupalat. Mä en ole ikinä onnistunut polttamaan yhtäkään sivupalaa. Koska tää vähän säätelee sitä lämpöä, että se ei, rauta ei pääse niin kuumana suoraan tänne kankaalle. Ja siis tukikangas eli kovikekangas on eri asia kuin liimakangas. Liimakangasta en voi suositella, se on sellaista melko harsomaista ja se tosi helposti sitten repeilee keppihevosessa, varsinkin täyttäessä. Eli älkää käyttäkö liimakangasta, vaan käyttäkää kovikekangasta eli tukikangasta ja mieluusti puuvillaista. Sitten lähdetään kiinnittämään. Mun tukikankaan ohje on, että kiinnitetään silittämällä 12-15 sekuntia. Ja siis se tarkoittaa sitä, että laitetaan silitysrauta tänne, katsotaan, että se on hyvin siinä päällä ja sitten 12-15 sekuntia nimenomaan paikallaan. Aika usein mä näen siis ihan ammattikepparin tekijöilläkin, että siis ne liikuttaa sitä rautaa, tiedättekö, koko ajan, niin kuin näin. Tai jotain tällaista tekee siellä koko ajan. Mutta eihän se liima sula siinä kohtaa. Sun pitää ihan ohjeen mukaankin, ja olen siis kysynyt liikkeestä, joka tukikangasta myy, että siis miten se pitää kiinnittää. Että pitääkö sitä rautaa pitää paikallaan vai mitä? Ja ohje on, että siis rauta paikallaan. Kutakin kohtaa, eli pään kohtaa, sitten eri kaulan kohdat, jotta sä käyt sen koko hevosen läpi, jotta se on sen 12-15 sekuntia paikoillaan siinä kussakin kohdassa, että se liima pääsee sulamaan. Jos sä liikutat sitä koko ajan, niin kyllähän se liima sieltä pikkuhiljaa sulaa, mutta siis sulla menee ikä ja terveys siinä. Että mulla menee yhden hevosen tukikankaan silittämiseen maksimissaan se vartti. Ja sitten kun katsoo, että jollain ihmisellä saattaa mennä tunti tai 2 tuntia, niin se johtuu ihan siitä, että ne ei tee sitä ohjeen mukaan, koska sitä rautaa pitää paikallaan. Ja tätä ei mitenkään hirveästi tarvitse painaa, jotta ihan raudan omalla painolla riittää. Toki jos käyttää sitä vähän paksumpaa, niin sitten voi vähän painaa, mutta ei nyt mitenkään överisti tarvitse voimaa käyttää tai mitään. Eli käydään tosiaan ihan koko hevonen läpi sille, että kutakin kohtaa pidetään sitä rautaa paikoillaan sen 12-15 sekuntia siinä. Sehän voi siis teidän tukikankaalla olla eri, varsinkin mun mielestä siellä eurokankaan paksummalla tukikankaalla se on 15-18 sekuntia muistaakseni. Ja mä yleensä pidän ihan sen 15 sekuntia, että se tavallaan varmasti sulaa se liima sieltä joka puolelta ja se kiinnittyy kunnolla. Ja joskus saattaa olla, että mä pidän 18-20 sekuntiakin sitä siinä, jos mä keskityn samalla johonkin muuhun. Se ei haittaa, koska mulla on toi leivinpaperi tossa, niin ei se pääse sieltä palamaan. Ja ainakaan tähän mennessä ei ole ikinä vielä käynyt niin, että se olisi palannut tai jotain tällaista, jotta toi leivinpaperi on siksi tosi hyvä siinä välissä. Sitten kun mä oon käynyt nyt jokaisen kohdan tästä hevosesta läpi, niin sitten mä vielä käyn tämän kokonaan läpi, varsinkin keskittyen näihin kaikkiin reunoihin, niin käydään se. Tässä kohtaa mä liikutan rautaa ja vähän painan sitä. Käydään tarkasti koko hevonen tai poni tässä tapauksessa kunnolla läpi tällä silitysraudalla. Ja ei nyt pidetä enää sitä rautaa paikoillaan, jotta se ei kuumene liikaa, vaan tälleen hitaasti liikuttamalla käydään tämä läpi. Etenkin näiden reunojen kanssa kannattaa olla aika tarkka, että se sitten kiinnittyy kunnolla. Koska ne on yleensä ne reunat, josta se sitten lähtee irtoamaan tai repeilemään. Mulla ei ikinä ollut ongelmaa, että tukikangas lähtisi irti siitä kankaasta, kun se on kerran kiinnitetty. Sen kerran, kun mä kokeilin sitä tapaa, kun mä tosiaan näin, että jotkut siis liikuttaa sitä silitysrautaa koko ajan, mä joskus kokeilin sitä, niin siinä kohtaa, kun tavallaan näytti, että sä olit saanut sen
tukikankaan kunnolla kiinnitettyä, niin sitten kun se jähtyi, niin se lähtikin sieltä irtoamaan joistain reunoista. Ja sitten sitä piti uudestaan kiinnittää, niin tosiaan se liikuttelu ei ole hyvä tapa. Ja tosiaan jos teidän tukikankaan mukana ei tule hoito-ohjetta, niin voitte sitten kysyä ihan siltä myyjältä, että miten se niinku kuuluisi kiinnittää, että kauanko sitä pitää. Ja sitten jos ostatte netissä, niin netissähän, jos nyt Eurokankasta vaikka puhutaan, se on varmaan yleisin paikka, mistä sitä tukikangasta ostetaan, niin siellä lukee se, että kauanko sitä pitää niinku silittää. Ja jos siellä ei lue sitä lämpötilaa, niin yleensä siis se on tuolla 3. lämmöllä, eli tavallaan ei ihan maksimiteholle. Mullakaan ei ole nyt maksimiteholla, mutta niin kuin lähelle sitä maksimia. Ja näin. Nyt mä oon saanut molemmat sivupalat siliteltyä. Otetaan leivinpaperi pois. Tästä nyt näette. Tosiaan kun mulla ne menee nämä reunat vähän täältä yli, niin sehän on tässä alustassa nyt kiinni, joten mä revisin tuolta irti. Ja tää on toisaalta hyvä. Tässä mä näen, että jos se tukikangas on jostain kohtaa huonosti kiinni, niin sehän lähtee tuossa kohtaa sitten irtoamaan, kun mä tätä revin. Mutta näin, ne on hyvin kiinnitetty. Tää ei tietysti ole mikään paras silitysalusta, mutta kelpaa ihan hyvin, kun ei muutakaan ole. Ja käytän sitä varmaan niin kauan, kunnes se on sellainen liian niin kuin pörrönen. Ja sitten hankin jonkun kunnollisen. Ja tosiaan täältä mä voin yrittää lähteä irrottelemaan näitä kankaita toisistaan. Koittaa vähän rapsutella näitä reunoja ja huomata, että ei se lähde sieltä enää irti. Mä en niin kuin saa tuota vedettyä. Niin on tiukasti kiinni toisissaan. Tavoitteena tosiaan on sulattaa tuon tukikankaan liima niin, että se jää tähän kankaan nurjalle puolelle sitten kiinni. Ja se liima tosiaan sulaa parhaiten sillä, että sitä silitysrautaa pitää paikoillaan kussakin kohdassa. Joo, ja sitten mä tosiaan saksilla vielä leikkailen siisti nämä ylimenneet tukikankaat täältä. Sitten yleensä leikkaan suun, mutta jatketaan tonne keskipalan kiinnittämiseen, tai siis keskipalan tukikankaan kiinnittämiseen. Ja siis ihan samalla tavalla tehdään kuin noiden sivupalojen tukikankaatkin. Ja tässä kohtaa yleensä, jos mulla on useampi näitä keskipalan paloja tässä, niin mä laitan ne tähän hyvin vierekkäin, että mä saan samalla yhdellä raudan leveydellä sitten molemmat palat silitettyä. Ja tässä nyt tuutte sitten vähän näkemään tätä niin kuin palojen yhdistelyä. Sitä ei hirveästi tuolla hevosessa kannata tehdä, mutta tässä keskipallossa sillä ei ole niin väliä. Eli tukikangas on nyt tarkasti tässä molempien sivupalojen päällä. Sitten leivinpaperi päälle ja rauta päälle. Ja katsotaan, se on nyt molempien palojen päällä sinne hyvin. Sitten taas 12-15 sekuntia per kohta. Ja sitten siirrytään seuraavaan kohtaan. Ja jos lämmöt on oikein, niin se ei tosiaan haittaa, että vaikka se menisikin vähän tuossa päällekkäin joissain kohdissa, sen ei sieltä pitäisi palaa. Ja itse asiassa nyt kun mä mietin tätä palamisasiaa, niin kyllä mulla on kerran käynyt niin, että se niin kuin tukikankaan puoli paloi, mutta onneksi ei hevosen palat. Ja se oli silloin, kun mä testasin ilman leivinpaperia yhdelle myytävälle, niin tavallaan jos ei käytä sitä leivinpaperia siinä välissä, niin se heti palaa. Sitten mä vedän vielä niin kuin näin päin rauhallisesti tästä tän läpi. Sitten siirrytään seuraavaan kohtaan. Ja noin, tarkasti taas tuohon päälle. Sitten tää toinen pala. Tässä nyt loppuu tosiaan tukikangaspala tohon. Otetaan täältä vielä yksi. Mulla on tällainen lyhyt pätkä. Tää on vähän liian pitkä, tää toinen tukikangaspala. Mulla ei noin paljon kulu hevoseen. Mutta laitetaan tohon nyt vielä toinen pala. Sitten taas leivinpaperi päälle. Ja 15 sekuntia per kohta. Ja tosiaan toi tukikankaan palaminen on mulle vähän mysteeri, koska sitä ei mulle ikinä käy. Jot ainoastaan siis sen kerran, kun mä en käyttänyt leivinpaperia. Niin en tiedä, onko se tosi yleistä, että ihmiset sitten niinku polttaa niitä tukikankaita. Koska se tuntuu olevan sellainen niinku yleinen pelko kepparipiireissä. Mut mietin vaan, niinku, että miten kuumalla se sun rauta pitää olla ja miten kauan sä pidät sitä siinä. Että niinku sä saat sen palamaan, varsinkin niinku, jotta se hevosen kangaskin ihan palaa. Varsinkin näillä, jotka siis liikuttaa sitä silitysrautaa koko ajan. Niin se on kyllä vähän mulle mysteeri. No, todennäköisesti jos sä tunnin silität yhden hevosen paloja, vaikka sä liikutat sitä rautaa, niin todennäköisesti silti johonkin kohtaan tulee liikaa lämpöä. Kun ohjeessa tosiaan sanotaan, että silitä 15 sekuntia, niin miten niin kun, jos sä liikutat sitä rautaa, niin kysynpähän vaan, että miten sä lasket, että nyt tuli 15 sekuntia per kohta silitettyä. Jotta se olisi ihan mielenkiintoista niin kun kuulla, millä logiikalla niin kun
Mulle tuli yksi ihminen tuossa kepparin tekijä Instagramissa puhumaan, että oli mun videolta pongannut vinkin, että tosiaan sitä silitysrautaa pitää paikoillaan. Ja siis hänkin oli vaan luullut, että sitä pitää liikutella koko ajan sitä rautaa. Ja sitten siinä yhdessä koitettiin vähän pohtia, että mistähän se voisi johtua, että kepparin tekijät luulee, että sitä rautaa pitää liikuttaa koko ajan, kun sä yrität sitä liimapintaa sulattaa sieltä tukikankaasta. Mun järjellä ajateltuna, eihän se liima sula sieltä, jos sä liikutat sitä rautaa koko ajan. No, se sulaa, mutta siis ihan äärettömän hitaasti. Niin miksi sä et tekisi sitä näin helpomman kautta? No, yksi tietysti, että koulussa ei käsityön tunneilla varmaan enää opeteta tukikankaan kiinnittämistä. Ei meillekään sen enempää opetettu. Mä muistan, että jotain mekkoa tai muuta vaatteen osaa joskus tehtiin ja siinä näytettiin se tukikankaan kiinnittäminen meille. Ja siis silloinkin oli, että sitä rautaa paikalla pitämällä ja leivinpaperi välissä, mutta sitä ei varmaan enää opeteta, ainakaan tälle toiselle henkilölle ei ollut opetettu sitä tukikankaan kiinnittämistä. Niin en mä tiedä, onko se jotenkin tietämättömyyttä. Ja joku kepparin tekijä on sit lähtenyt tekemään tällä, että se liikuttaa ja kaikki muut on seurannut perässä, eikä ole kyseenalaistanut ollenkaan. Ja en tiedä mistä toi luulo on peräisin, että sitä rautaa pitäisi liikutella. Tosiaan sitä palamisen riskiä voin melkein sanoa, että ei ole, jos käyttää tätä leivinpaperia välissä. Sitten siirrytään näihin korviin ja mä asettelen ne yleensä tähän tälleen palapelinä mahdollisimman lähelle toisiaan. Sitten otetaan täältä näitä tukikankaan palasia ja niitä sitten taas liimapinta tätä nurjaa puolta vasten. Asettelen niitä tähän korvien päälle niin, että kaikki palat tulisi peittoon. Mä teen yleensä vähän palapeliä tässä näiden kanssa. Se ei varsinkaan korvissa haittaa, jos johonkin korvaan nyt tulee tuplakerros tätä tukikangasta. Se on oikeastaan korvissa hyvä asia, koska se tukevoittaa niitä vielä lisää ja tavallaan ns. Kovettaa. No joo, siinä on korvapallot peitossa. Ei muuta kuin leivinpaperi päälle ja sitten silitysrauta. No niin, ja siellä on myös korvapaloilla tukikankaat kiinni. Eikä se on tällainen yksi iso pala nyt tässä. Sitten oikeastaan ainoa asia nyt, mikä tähän tukikankaan käyttöön liittyy enää tässä kohtaa mulla. Niin, koska mä leikkaan nämä tukikankaat vähän liian isoksi, sitä jää ylitte tänne reunoihin. Ja tosiaan mieluummin näin kuin että se jäisi sitten vajaaksi jostain kohtaa. Se tukikangas pitää olla siis ihan sen koko hevosen alueelta. Niin, ainut asia nyt, mitä vielä teen, niin leikkaan nämä ylimenneet reunat täältä ja sitten leikkaan suun. Ja sitten se hevonen onkin valmis ompelua varten ja loppuhevosen teette siis ihan normaalisti. Ja katsotaan tästä nyt vähän tätä venyvyyttä, eli täällä on tää tukikangas ihan toi ohut, niin näette, että se ei enää pääse venymään. Totta kai se ihan pikkusen joustaa, jos tälle ei oikein voimaa käyttää, mutta ei lähellekään niin paljon mitä se äsken jousti, jotta nämä päämuodot täältä ja kaikki ylipäätään muodot tulee pysymään kaavan mukaisina ja esimerkiksi kaula ei levene hirveästi tai pitene sitten täyttäessä. Ja on ihan hyvä, että siihen kankaaseen jää jonkinlaista joustavuutta, mitä tässä nyt on ihan jos voimalla vetää se ihan pikkusen tuolta venyy. Niin se on ihan hyvä kankaalle. Kankaan on tarkoituskin ihan pikkusen sieltä venyä. Jos on ihan tosi jäykkä, käyttää vaikka sitä superpaksua tukikangasta, niin sit se on tosi hankala täyttää. Ja jos ompelussa tekee pienenkin virheen, että yksikin pisto täällä menee kauemmas mitä muut tänne sisemmälle, niin sitten se näkyy siellä ulkopuolella, siihen tulee helposti ryttyjä. Mutta tällä ohuella tukikankaalla yleensä sitä ongelmaa ei ole. Ja no näitä ylimenneitä tukikankaita nyt ei tietysti ole mikään pakko täältä leikata. Ja en mä näitä nyt mitenkään hirveän tarkasti leikkaa. Jos se jostain kohtaa nyt tulee vaikka millin tuolta yli, niin en mä sellaisia leikkaa, mutta noista kohdista, jotka menee vaikka jonkun sentin, puoli senttiä yli, niin ne mä leikkaan. Mutta ihan hyvin ne voi jättää sinne ja sitten ompellessa vaan olla tarkkana, että te ompelette nimenomaan ton hevosen kankaan. Itse kangaspinta tulee sieltä mukaan, että ette ompele vaan pelkkää tukikangasta kiinni niistä reunoista. Ja joo, mä en tätä hevosta nyt sen enempää tällä videolla tee. Mä voin sitten loppuun laittaa jotain kuvia valmista hevosesta. Mutta joo, tukikankaan käyttö ei tosiaan ole tämän vaikeampaa eikä ihmeellisempää. Kannattaa siihen omaan tukikankaaseen, mitä käytätte tai ostatte, niin perehtyä, että miten kauan sitä pitää silittää kuhunkin kohtaan.
tai kauanko sitä liimapintaa pitää sulattaa kussakin kohdassa. Aika yleinen just on toi 12-15 sekuntia ja sitten sillä paksummalla muistaakseni 15-18 sekuntia. Vai oliskohan ollut peräti 18-20 sekuntia. En ole ihan varma, mutta kannattaa ihan tarkistaa sen kankaan hoito-ohjeistot tai sitten sen tiedoista, jos ostatte netistä. Ja raudan lämpötila yleensä, ainakin niillä tukikankailla, mitä mä oon käyttänyt, kaikilla on ollut toi 3. pykälä, eli lähes maksimiteho, mitä niinku silitysraudassa on. Mutta sekin siis tietenkin pitää ja kannattaa tarkistaa ihan kangaskohtaisesti. Mutta ei tukikankaan käyttösen suurempaa rakettitiedettä ole, jotta kiinnitetään tukikangas siihen varsinaiseen kankaaseen, eli tässä tapauksessa velvoaan. Sitten silitetään se kuumalla silitysraudalla kiinni siihen kankaan nurjalle puolelle. Ja en tiedä, onko itse asiassa tuo sana, jota siinä käytetään, että se silitetään kiinni kankaaseen. Onkohan se mikä niin kun hämmentää ihmisiä? Pitäisiköhän siinä käyttää sanaa, että sulatetaan, jotta tukikangas sulatetaan kiinni kankaan nurjalle puolelle silitysraudalla, mun tapauksessa 12-15 sekuntia per kohta. Ja tosiaan rautaa paikallaan pitämällä. Ja ihan tosi iso suositus tuolle leivinpaperille siinä välissä. Se estää sen, että se kangas ei pääse palamaan. Ja että siihen silitysrautaan ei tule mitään liimajämiä. Mä lähden tästä nyt ihan jatkamaan normaalisti tätä hevosta kuin mitä tahansa muuta keppihevosta, eli ompelu seuraavaksi. Ja jos haluatte sen keppihevosen tekemisen nähdä tarkemmin, että miten se tehdään tästä eteenpäin, niin multa löytyy kanavalta keppihevosen tekotutoriaali. Ja sitten löytyy noita vanhempia tutoriaaleja eri kepparin tekovaiheista, kuten merkin tekeminen, korvien tekeminen, kepparin täyttämisestä, kepin kiinnittämisestä, otettujen merkkien tekemisestä, sun muusta. Ja ne löytyy kaikki tuolta kepparitutoriaalit soittolistalta. Linkkaan sen tähän videoon nyt yläkulmaan ja sitten tonne videon kuvaukseen. Siinäpä se. Kiitos katsomisesta. Toivottavasti tästä nyt oli apua niille, jotka on tätä tutoriaalia kysyneet. Toivottavasti vastasin teidän kaikkiin kysymyksiin ja osasin selkeästi neuvoa, että miten tätä käytetään. Ja muistakaahan jättää kommentteja, kysymyksiä jos on. Etenkin tutoriaaliehdotuksia kaipaisin. Ihan jostain kepparin tekovaiheesta vaikka. Tai sitten ihan joku varuste. Jos teillä on ehdotuksia, niin jättäkää niitä. Tykätkää myös videosta ja tilatkaa mun kanava. Ja sitten ei muuta kuin ensi videoon. Moikka!